erittäin hyvä hyppy 2,4 kertoimisesta hypystä. Laura Ryan Yhdysvalloista hyppää ulospäin 2,5 volttia taittaen. Ai ai, siinä on lähtö jo niin virheellinen kuin olla ja voi. Laura oli 8. välierässä, mutta hän hyppää pituutta niin rajusti tuossa ei, ja varpaat ovat yli 5 senttiä ulos tuosta laudasta ja sen takia tuo ponnistus on mitä se on. 15 pistettä Laura Ryanille. Laura Ryan viime kierrokselta vain 15 pistettä, eli täydellinen epäonnistuminen. Nyt sitten hypätään sisäänpäin 2,5 volttia taittaen. Siinä on 3 tasan kerrointa. Vähän yli. Ei totta kai ollenkaan samanlaista epäonnistumista kuin edelliskierrokselta, mutta ei vieläkään sitä Laura Ryania, mikä hän parhaimmillaan pystyy esittämään. Kiire tulee, niin kuin näette, ei ole hyppy ollenkaan valmis veteen tultaessa. ...43,5 pistettä. Hänen parhaansa on avauskierroksen 50. Laura Ryan, yksi todella paha epäonnistuminen mahtunut jo aikaisempiin 3. Nyt hyppää eteenpäin 3,5 volttia taittain 3,1 kerrointa. No niin, sitten vihdoinkin Laura Ryan saa hyppynsä sellaisessa muotissa valmiiksi kuin sen pitäisi olla. Tämä on Laura Ryanin ylivoimaisesti paras hyppy näistä 4. 54-25. Koko kisassa. Laura Ryanilla on ollut pahoja ongelmia tässä kisan aikana. Ja nyt alkaa tuo sarja, jossa hypätään monta hyppääjää peräkkäin. Hyppää tämän eteenpäin 2,5 volttia koko kierteellä. Siinä on 3 kerrointa. Itse asiassa ihan viimeiseen kilpailijaan asti voi sanoa, että tämä on se hyppy, mitä nyt hypätään. Sitten voisi sanoa, että siinä taitaa tulla Laura Ryanin paras hyppy koko kilpailuun. No, 54 pistettä hän sai edellisestä, joka oli siihen asti paras, mutta lähelle mennään ainakin tässä. Kyllä, paras se on, 58,5.